Olen Hilkka, 33-vuotias kahden lapsen äiti ja kulttuuri- ja media-alan sekatyöläinen. Äänestän Hanna Sarkkista kevään eduskuntavaaleissa, koska Hannalla on selkeä päämäärä ja keinot, miten se päämäärä saavutetaan, joista en voi olla kuin samaa mieltä. Sen lisäksi kansanedustajan tulee mielestäni olla henkilö, joka pystyy rakentavaan yhteistyöhön myös muiden edustajien kanssa, ja juuri tällainen Hanna on. Hyvä Hanna!